Nafikon Liitin on kotimainen kuituoptisten tuotteiden avainlippuyritys. Valmistamme perheyrityksenä Nauvossa Turun saaristossa kuituoptisia häntä- ja kytkentäkuituja, valmiskaapeleita sekä esikalustettuja paneeleita suoraan asiakkaan tarpeisiin. Erikoisosaamiseemme kuuluu myös valokaapeliverkon passiiviset komponentit. Korkealaatuiset materiaalit, laadukkaat valmistuskoneet sekä tietotaidon jatkuva kehittäminen takaavat asiakastyytyväisyyden. Lisäksi tuotteillamme on lyhyet toimitusajat. Varastotuotteina myymme muun muassa adaptereita, paneeleita, haaroittimia sekä vaimentimia. Jos sinulla on kysyttävää kuituliittimistä, valokaapeleista tai muusta alaan liittyvästä, ota yhteyttä. Valmistamme alihankintana myös kahta erityyppistä ristikytkentätelinettä. Hanki tuotteesi meiltä, voit tilata sitä mitä tarvitset, etkä sitä mitä tarjotaan.